Loisto homma, Harri. Löysit tulisiemenet. Nyt voinkin näyttää sulle, mihin tartte niitä. Mut se on sitten salaisuus. Tuuhan tupaa, Harri. Muista pyyhki jalkas. Tervetuloa mun matalaan majaan, Harri. Pienihän tää on, mut varmaan kodikkaampi kuin jästien siivouskomero. Vai mitä tykkäät? Yks kaveri antoi tän mulle sianpään pubissa. Se on lohikäärmeen muna. Tartten tulisiemeniä, et saan aikaiseksi sen verran lämpöä, et se kuoriutuu. Pistä ne vaan tuleen, Harri. Se onnistu! Nyt se kuoriutuu! Tuuhan sieltä pikkuinen. Eikös olekin söpö? Annan sille nimeksi Norbert. Se on norjalainen röpeleniska. Tiedäthän, Harri. Oot kyllä tosi ystävä. Haluun antaa sulle tän kirjan. Huispaus kautta aikojen. Pitäis varmaan antaa Norbertille ruokaa. Nähään myöhemmin, Harri. Ja kiitti vielä kerran. Tule perässä, Harri! Tästä pääsee huispauskentälle! Kuulin tosin, että poikkeuksia tehdään. Neville näyttää olevan pois. Malfoy varasti muistipalloni. Hän juoksi koulun pihalle sen kanssa. Ole kiltti, tule. Näytä minne hän meni. Longbottom meni siis kantelemaan sinulle, ja nyt haluat tietysti hänen pikku muistipallonsa takaisin. Taidan jättää sen jonnekin, mistä Longbottom voi hakea sen, vaikkapa puun latvaan. Luuletko, että saat minut kiinni? Yritä vaan, Potter! Ja kannattaa varoa ryhmiä! Ha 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 ha
Potter! Siinä on, ole hyvä vaan. En minä sillä mitään tee. Kiitos, Harry! Nyt löydän Trevorin! Oho! Nyt muistankin! Jätin Trevorin yrttitiedon luokan viereen! Siellä on kasveja, jotka syövät rubikonnia! Herra Potter, minä olen professori McGarmiva, Tylypahkan vararehtori ja Rohkelikon tuvan johtaja. Vaikka en katsokaan hyvällä pikku seikkailuasi Malfoyn perässä, minun täytyy myöntää, että käsittelet luutaasi poikkeuksellisen hyvin. Ensimmäisen vuoden oppilaat eivät yleensä saa osallistua huispaukseen. Sinun tapauksessasi saatamme tehdä poikkeuksen. Menehän nyt huispauskentälle. Ensimmäinen ottelu puuskupuhia vastaan alkaa kohta. Vau! Wow, pääset pelaamaan huispausta ja etsijänä vielä. Halusin vain toivottaa onnea. Harry, kaikki puhuvat, että sinusta tulee etsiä. Ajatella, olet Tylypahkan nuorin etsiä varmaan 100 vuoteen. Lähin mökistäni onnitteleen sua heti kun kuulin. On ihan varma, että saat siepin ekana kiinni. Ihan varma. Jotka yrittävät pitää ryhmät poissa omalta puoleltaan. Rohkelikon uusi etsijä on Harry Potter. Hänen tehtävänään on löytää ja saada kiinni kultainen sieppi. Muistakaa, että kun sieppi ilmestyy, se päästää ilmaan vauhtirenkaita, joiden avulla etsijät pääsevät lentämään nopeammin. Potter on liikkeessä! Kultainen välähdys. Oliko se sieppi? Potter näki siepin. Yes! Yleisö nousee seisomaan. Anna mennä, Potter! Meni lähellä Potteria. Harry Potter lähestyy sieppiä! Ai, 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 ai! Harry Potter lähestyy sieppiä! Sieltä tulee puskupuhin etsiä! Thank you.
Kas vain, sehän on kuuluisa herra Potter. Muistatko minun nimeni? Minä olen professori Kalkaros ja tiedän kaiken sinusta, poika. Onko se kirjaston kirja Potterin pikkukätösessä? Kirjaston kirjoja ei saa viedä kirjastosta ilman lupaa. Minä otankin sen talteen. Kiitos vain. Kun kadonneet laiskiaisen aivot tuodaan takaisin, voimme aloittaa ensimmäisen taikajuomatunnin. Hei! Sehän on kartanpala! Hetkinen, tämähän on Fredin ja Georgein tekemä! Kartan mukaan täällä jossakin on unohdettu alue. Voisikohan se olla tuon ruosteisen oven takana? Kartan mukaan taikasana avaa ove. Kartan mukaan taikas... Vau! Katso! Se au... Vau! Mennään katsomaan, mitä se... Vau! Veljeni veivät varmasti tänne ne Kalkaroksen kaipaamat aivot. Hajaannutaan etsimään.